Martti Suosalo, Jukka Puotila, Erja Manto ja Noora Rinne. Minä olen tohtori Raimo, valtakunnan terapeutti. Tervetuloa vastaanotolle. Joo, Mirkku, joko sä olet litteroinut mun diagnoosit, niin sä pääset pesemään vessat. Raimo, Joo. nyt mun täytyy älä ota pahalla, mutta yksi asia täytyy sanoa, että tämä meidän johtaja-alainen asetelma, niin tämä on ihan vanha-aikainen. Joo. Onko kahvia muuten, onko kahvia? Sä tiedät, Raimo, että mä olen feministi. Joo, vakaumus on sun oma asia, ettei siinä mitään. Raimo, sä et voi oikeastaan, tai sä et niin kuin saisi kohdella mua kuin joku patruuna pikkusihteeriä. Kun mä olen ensinnäkin koulutetumpi kuin sinä ja sitten mä kuulun mensaan ja mulla on Mekkaan. Johan mä sanoin, että sopii ihan hyvin. Kunhan nämä rukoushetket ei häiritse työntekoa, niin sä sanot vaan. Mitä että? Siis kuunteletko sä nyt yhtään mitään? Kyllä. Toisin kuin Helsingin kaupunki, niin minä en syrji ihmisiä uskonnon perusteella. Mutta hei niin, Mekka on tuolla päin, niin rukoile raos. Mä menen sillä aikaa eduskunnan kuppilaan kahville. Raimo ei niinku ymmärrä nyt tätä mun on saatava vaan paremmat argumentit. Se on nyt siitä. Netistä voisi saada apua tähän. Okei. Keskustelupalsta feminismistä. Tänne mä kirjoitan. Mikäs nyt tässä voisi mennä pieleen? Ei mikään. Laitetaan, että hei, olen nuori nainen ja avustan erästä keski-ikäistä miesterapeuttia hyvin vaihtelevissa työtehtävissä. Joskus minusta tuntuu, etten saa työssäni ansaitsemaani arvostusta. Mikä avuksi? Kyssäri. Ei muuta kuin aika rohkeita, mutta lähetän silti. Noin, nyt vaan odotellaan. Vastaisiko jo? Heti tuli vastaus. Mitäs tää Feminist by Birth sanoo? Nyt hei, please, nimimerkki Mirkku, ahdistavaa tuo sinun dikotominen mies-naispuheesi. Sano edes naisoletettu ja miesoletettu. Postscriptum, mitä sinun pitää tehdä siellä? Okei, siis oletettu, toi täytyy muistaa. Hyvä feminist by birth. Mies oletettu käski juuri esim. Pestä vessan. Please, laita trigger warning ja consent warning, jos sinä puhut työpaikkakiusaamisesta. Niin just, että pitäisi niinku varoittaa. Okei, mä lisään. Content warning, eli sisältövaroitus, trigger warning, tämmönen triggerivaroitus. Uusi viesti tupsahti. Content warning. Ulosteet, henkinen väkivalta. Mua ahdistaa miesten tapa virtsata seisaallaan. Niin, sekin voi tietysti Hei, ei millään pahalla, mutta mihin unohtu muun sukupuoliset? Myös naisella voi olla penis. Aha. Huomaat sä millainen C-slurri toi sun teksti oli? Mikä on C-slurri? Nimimerkki Mirkku. Googlaa ees alkeet termeistä ennen kuin osallistut. Ja jos sun nimimerkki osoittaa uskomattoman binääristä sukupuoliajattelua. Okei, siis slurri, loukkaava ilmaisu. Okei, anteeksi. Transnaisia tuskin auttaa, et on epäinklusiivinen transmiehiä kohtaan. Niin, se ei varmaan auta. Voi. Siis se C täytyy nyt sit olla tämä cis-sukupuolinen. Eli cis-sukupuolinen kokee identiteettinsä vastaavan syntymäsukupuoltaan. Sissut taas liikkeellä. Sissut liikkeellä. Sissu tai hetero ei ole haukkumasana. Niin. Tonepolisointi pilaa nämä keskustelut. Antakaa Mirkun puhua. Hei, milloin tässäkin ableistisessa keskustelussa aiotaan ottaa huomioon vammaiset? No heti sen jälkeen, kun on otettu huomioon rodullistaminen ja sun V-slurris. Ableistinen. Vammaisia syrjivä. Olinko mä semmonen? Anteeksi. Taas ois kirveellä töitä. Tappakaa ittenne akat. Ei.
No niin, Mirkku, kahvit on juotu. Miten sulla meni täällä? No huonosti. No mikäs siinä? Miten se onkin niin, että netissä hyvätkin asiat menee ihan pieleen? Netissä? Siis yritit sä rukoilla netissä? Tavallaan. Olemme saaneet seurata erikoista nautelmaa kuin hyvin kirjoitettua TV-draamaa, tai ehkä kohtalaisesti kirjoitettua draamaa, B-elokuvaa, kamarinautelmaa. Touko Aalto, hei! Raimo, mukava nähdä. Mitäs vihreiden uusi puheenjohtaja tekee minun pukuhuoneessani? Harjoittelee, kritisoin oppositiojohtajana hallitusvarssia. Oppositiojohtajana oikein? Ja tulevana pääministerinä. Miltä kuulostaa? Tämä on näytelmä, joka muistuttaa kehnoa TV-draamaa. Se siis näytelmä, joka muistuttaa draamaa? Onko liikaa? No, siinä on tautologia häiritsee siellä. Miten niin? Miten? Siinä on 2 kertaa sama asia. Tortun päällä. Se on huono. Yliopistomiehenä toki tiedän, mitä tautologia tarkoittaa, mutta sehän on tässä tehokeino, retoriikka. Niin, mutta kato, siinä on liikaa yritystä. Ihan kuin noissa sun sinisankaisissa silmälaseissasi. Minun uudet lasini. Ihan tyylikkaat, vai mitä? Mutta ne ei ole sinun lasit, Touko. Totta kai ovat, omat. Ei, et edes näe niillä kovin hyvin. Kato, mä huomasin, mä näin. Korjasit juuri kravattiasi peilistä katsoen ja jouduit kurkkimaan lasien yli. Joo, vanha tapa. Vanha Touko, hei. Tunnistaisin nuo lasit vaikka pimeässä eduskunnan kellarissa. Olen joutunut tuijottamaan niitä terapiaistunnolla vuodesta toiseen. Minun silmälasejani. Ja kato, ne ovat Ville Niinistön lasit. Jos nämä nyt vähän muistuttavatkin Villeen laseja, niin se on puhdas sattuma. Ja kato, sä ratsastit vaalivoittoon muistuttavalla siisteinen pikkutakkeenisi mahdollisimman paljon Ville Mestari Niinistöä. Minä voitin aivan omana henkilönä. Ja susta itsestäsi tuntuu, että ihan omana henkilönäsi. Juuri näin. Joo. Meillä oli lukuisia hyviä ehdokkaita. Hei, teitä oli tasan Emma Kari ja sinä. Sä tiedät sen ja kaikki tiesivät. Että Emma Kari ärsyttää liikaa kaikkia Kehä 3 ulkopuolella asuvia. Ja aika monia Kehä 3 sisäpuolellakin. Anteeksi vaan, Raimo, hei, mutta toi on halventavaa. Onko vahva nainen heti mukaan ärsyttävä? Emma Kari. Tässä ei puhuttu vahvoista naisista yleensä, vaan ihan nimenomaan sinusta. Siis tyypillinen heikon miehen argumentteista, paitsi mulla oli vahva kannatus näissä vaaleissa. Siis reiluuden nimissä on sanottava, että Emma, sinulla ei ollut mahdollisuuksia. Puolueen väki oli hädissään ammuttuaan itseään jalkaan vaihtamalla Villen juuri, kun tämä oli populismissa huipulla ja kultaisessa leikkauksessa. Totta kai oli mahdollisuuksia. Siis teimme upean kamppiksen. Ei, vaikka äänesi on melkein matalampi kuin kummallakaan meistä, aina kun pidät puhetta. Kerro, miten se muuten onnistuu? Miten sä saat sen madallettua? No okei. Mä paljastan mun kikan. No, mä höngin ensin tällä tavalla näin. Toi on vähän niin kuin synnytyksessä höngitään tuolla. Mitä sä vihjailet? Et synnytyksessä höngitään tuolla. Siis kyllä kuule naisen täyttymys voi olla joku muukin kuin synnytys, esimerkiksi puoluepolitiikka. No, mutta okei, mä höngin näin. Mun kurkunpää kuivuu. Niin, se kuivuu ja sitä vakuuttamaan sut. Joo, no ihan nerokasta, joo. Äänesi on nyt jo 2 oktaavia matalampi kuin Toukolla tai mulla. On, kiitos. Joo. Hei, sovitaanko se, että et sinäkään tarvitse Emma noita sinisankaisia silmälaseja? Mitä silmälaseja? No, näitä Ville Niinistön laseja, jotka sä muuten juuri anastit Toukon kasvoilta. No. Mitä? Hei, Emma, mitä sä oikein teet? Anna takas. En anna Ville antoi ne lasit mulle. Mullepas. Hei, sä voitit vaalit. Minä tarvitsen näitä laseja enemmän. Anna ne tänne. Villen perintö on minun. Minä olen Villen paras kaveri. Ville olisi halunnut, että mä voitan. Nyt sä rikoit ne. Nonni. Sinä rikoit. Anteeksi. Sinä rikoit. Sinä käy kun riitelee. Sinä rikoit. Joo, sinne meni Villen perintö. Mitä sä voit tehdä tuolla? Niitähän saa nykyään... Sä rikoit ne. Yhden hinnalla sen, kun käytte hakemassa molemmille omat lasit, pikkutakit. Käsikirjoitus Miira ja Risto Karhula. Äänisuunnittelu Niklas Nybom. Ohjaus Miira Karhula ja Pekka Ruohoranta. Radioteatteri.